Tässä tulee keikkatyöntekijän selviytymispakkaus. Keikkatyöläisen selviytymispakkaukseen kuuluu välineet, taidot ja asenteet, jotka helpottaa menestymistä keikkatyössä. Tässä tärkeimmät. Fyysiset tarvikkeet. Ota mukaan työtehtäviin sopivat vaatteet ja kengät. Eli hoitoalalle mukavat kengät ja puhtaana pitoon käytännölliset asusteet. Eväät ja juomapullo. Keikkatyöt voi tulla nopealla aikataululla, joten kannattaa pitää eväät messissä, ellei kauppaa löydy reitin varrelta. Kuulokkeet ja laturi. Jos liikut paljon, niin musiikki ja podcastit voi tehdä työmatkoista mukavampia. Henkinen varustus. Joustava asenne. Keikkatyössä tilanteet voi muuttua nopeasti, joten mukautumiskyky on tärkeää. Oma-aloitteisuus. Koska työpaikat vaihtuu, niin aktiivinen ote auttaa pääsemään mukaan työyhteisöön. Hyvät viestintätaidot. Kysy rohkeasti ja ilmoita, jos tarvit apua tai ohjeita. Digitaalinen varustus. Työvuorojen hallintasovellus. Kun käytät Temporen keikkatyösovellusta, varmista, että ilmoitukset on päällä ja työvuorot pysyy ajan tasalla. Navigointisovellus. Google Maps tai muu reittiopas auttaa helposti löytämään perille uusiin työpaikkoihin. Kalenteri, jotta pysyt perille omista työvuoroista ja muista menoista. Kommentoi sun selviytymispakkaus keikkatyöhön.